Oli housut kostunut jo ihan muista syistä täällä näin, kun ennen kuin tätä futisvisaa edes pistettiin käyntiin. Mut nyt mä oon ainakin täällä ihan housut märkinä ja toivottavasti sinäkin oot siellä housut kintuissa tai märkinä tai mitä tahansa. Hyi herra, jestas sentaa. Ainakin kännykkä kädessä, jos ei muuta. Niin mä kaadoin ihan juomavettä tässä housuille. Mitä te siis luulitte, että mä tarkoitin? Hei, grillattavat herkut pitäisi laittaa nyt aakkosjärjestykseen. Voitaisiin ottaa